Namaha ja mahtavaa viikon alkua, mestari. Terveys, hyvinvointi ja suorituskyky. Mitä ne niin kuin on ja liittyykö ne toisiinsa? On hyvin hämmentävää tässä ajassa niin puhua terveydestä, koska meille nykyihmisille se terveys niin on hyvin haastava käsite. Että me puhutaan terveyskeskuksesta tai terveydenhoitajasta tai terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta. Ja sitten me huomataan, että jos sä oot terve, niin meetkö sä terveyskeskukseen tai meetkö sä terveydenhoitajalle, niin se on jollain tavalla käänteinen tässä ajassa. Ja me ollaan harhauduttu siitä, että ne luonnollisen ihmisen toiminnat, miten tämä meidän keho toimii, me ei niin kuin tiedetä, että miten se toimii. Tai haastavinta on ehkä se, että jollain tavalla tiedetään, mutta ei toimita sillä tavalla, että se keho toimisi. Ja muutamana esimerkkinä esimerkiksi univaikeudet, niin univaikeuksia ei ollut ennen kuin tuli keinotekoisia valoja. Mutta onko keinotekoinen valo sitten paha, niin ei mun ymmärryksen mukaan. Mutta se haaste on siinä, että kukaan ei ole kertonut meille, mitä terveys, hyvinvointi ja suorituskyky on. Ja koska sä oot mestari, se tarkoittaa sitä, että sun täytyy tehdä itse tutkimusta, jos sä haluat olla mestari. Jos sä et halua olla mestari, niin se on ihan ok. Siinä ei ole mitään huonoa. Kokemus vaan muuttuu. Mutta jos et halua olla oma mestari, niin voit pysäyttää videon nyt ja jatkaa sun elämää. Sulle löytyy varmasti sitten jotain siistimpää juttua. Mutta jos sä haluat lähteä tutkailemaan terveyttä ja hyvinvointia ja suorituskykyä siitä katsontakulmasta, että mitä se merkkaa sulle, niin jatka ihmeessä hetki vielä. Eli ainoastaan itse tutkimisella me ymmärretään, mitä joku juttu on, kun me tehdään tutkimusta. Sitä mä en voi sulle opettaa. Ainoastaan mä voin siirtää sulle tietoa ja ymmärrystä omasta ymmärryksen tasosta. Ja sitten kun sä lähdet kokeilemaan sitä, niin jos se toimii sulla, niin suosittelen käyttää. Ja jos ei se toimi, niin älä missään nimessä käytä. Mutta tämä ensimmäinen video, joka tulee, ja katsotaan tuleeko lisää, mulla ei mitään hajua, todennäköisesti tulee, koska puhun ensimmäisestä videosta, niin sun tutkimus seuraavaan videoon saakka, jos aiot lähteä tekemään tutkimusta ja seurata näitä videoita, on, että rupeat tarkkailemaan sun päivässä, että onko sulla kiire. Eli rupeat tarkkailemaan, onko sulla
Kun sä heräät aamulla, onko sulla kiire? Kun sä oot menossa sun töihin tai viemässä sun lapset tarhaan tai kouluun, niin onko sulla kiire? Kun sä teet sun työtä, niin onko sulla ruokatunnilla kiire? Onko sulla siellä töissä kiire? Onko sulla kotiin kiire? Onko sulla ehkä harrastuksiin kiire? Että onko sulla kiire? Koska jos sulla on kiire, niin se tarkoittaa sitä, että on olemassa joku uhka. Ja jos on uhka, niin se tarkoittaa sitä, että sä oot stressin tilassa, eli selviytymisen tilassa, jota voidaan myös kutsua taistele tai pakene. Nykyihminen voi jäätyä jopa vielä, mutta fight or flight tilaksi. Ja fight or flight tila on äärettömän epäterveellinen. Se on kaikella tavalla epäterveellinen. Jos se kiire on sulla hetkittäin, niin aivan mahtavaa. Koska selviytymisen tila on tarkoitettu uhkatilanteeseen, mikä joskus voi tulla. Mutta pitkässä juoksussa, miten se vaikuttaa sun terveyteen, niin me nähdään se nykyyhteiskunnassa. Eli mennään tarkemmin vielä sitten seuraavalla videolla, jos seuraava video tulee, niin mennään siinä, että mitä se tarkoittaa sun hormonitoimialalle, mitä se tarkoittaa sun ruoansulatukselle, mitä se tarkoittaa sun vastustuskyvylle, mitä se tarkoittaa sun unelle, mitä se tarkoittaa sun aivoaalloille. Mutta vasta seuraavalla videolla. Sen jälkeen, kun mestari on tehnyt itse tutkimusta, niin sen jälkeen mennään seuraavaan juttuun. Näillä mennään. Pidähän lystikästä. Viikon alku aivan mahtavaa. En tiennyt tätäkään aamulla, kun heräsin, että jostain syystä tämmöinen video kuuluu tehdä. Ja se on melko lailla loppupuolella. Ja yksi terveyden niin kuin merkittävä terveydelle hyvä tekijä on nauraminen ja hymyileminen. Eli jos pystyt pitämään hauskaa, niin aivan mahtavaa. Joo. Ei muuta kuin mestarit. Valoa, iloa ja rakkautta viikkoon. Ja nähdään seuraavalla videolla, jos tosiaan seuraava video tulee. Ei ole mitään hajua. Moikka!